Nyt alkaa auto ole pakattuna reissua varten ja tässähän on tietysti kaupallisen kumppanina virtuaalisesti. Joo, meidän fillari kyytiin ja täällä olisi patjat ja kylmälaukut ja systeemit. Katsotaan miten poika pärjää. Nyt on fillarikin kiinni sitten. Ei muuta kuin reissu. Tässä bussissa on tämmöiset paikat, johon on jo virittänyt. Eli tuolta otetaan ruuvi pois. Tuohon pitäisi tulla ilmeisesti joku turvaverkkohässäkkä, mutta minä en semmosia tarvii. Nyt otetaan ruuvi pois. Ja tämmönen puuilosta ostettu 22 millinen veneen pohjatulppa menee siihen ihan täydellisesti. Tuohon voi sit virittää, mä laitan illalla kuvan, niin verhot. Katsotaan miten toimii. Noniin, nyt mä sain tän mun bussin tänne parkkiin ja mestoille. Aika jees paikka. Tää on siis matkaparkki Komin kautta tämmönen. Missä on tämmöstä tilaa, mutta joo, katsotaan mitä mä oon saanut viritettyä. Tän ulkoapäin ei näy oikein mitään, mutta fillari on nyt siinä. Ja sitten tommonen hieno tuoli. Siellä on näköjään hintalappukin niin Jyskistä. Se kulki näppärästi tuolla auton sisällä. Katsotaan, mä viritin tänne jo sängynkin. Ja siellä on meikäläisille verhot. Ehkä vois sit virittää jossain vaiheessa ihan oikeat verhot. Noin nyt pyyhkeen. Yhden pyyhkeen mä laitan sit vielä tonne noin, mutta siinä on nyt meikäläisen sänky. Täällä on ruokatarvikkeita. On vähän kuivamuonaa, karkki illaksi. Sen semmoista. Ja vessapaperia, jos tulee kakkia. Noin. Se on siinä. Sitten täällähän menee matkatavarat näppärästi tuolla sivustassa. Täällähän löytyy meillä sitten jääkaappi. Se on malli on iso. Sinne ostin nyt sit kaikkia tarviketta. Ja se on nyt kiinni tommosessa powerbankissa. Katsotaan paljon se vielä sit niinku virtaa loppujen lopuksi. Siinä on nyt 99. Katsotaan aamulla. Aamulla paljon siinä on jäljellä. Ja dokumentaidaks vielä toi. Eli tuossa on 97% akkua. Mulla oli tarkoitus, että mä laitan sitten, että on ilmastointi sit päällä koko yön. Niin. Katsotaan paljon sitä akku aamulla. Ei muuta. Täällähän on aika kivat maisemat. En tiedä mikä toi yksi hökkeli tossa on, mutta täällä näköjään onkin ja siellä on, se on selkeästi valejoutsen. Kusetusta. Jonkun vene ja joku toinen vene. Ja tuolla on näköjään tommonen sauna. Aika makea. Tuolta näkyy. Olisiko toi sauna? On se varmaan sauna. Täällä löytyy grillausjutut. Mä en tiedä, ilmeisesti tuolla veneellä sais mennä soutaan, mutta en mä lähde. Mä ajattelin lähteä fillaroimaan. Täällä voi syödä aamupalaa. Tänään mä oon ajatellut käydä uimassa. Ehkä huomenna. Ihan kivat maisemat syödä iltapalaa. Ostin tuommoista kuivalihakundien kuivamuonaa ja heitin vettä ja ihan ok. Ihan hyvä. Kyllä täällä vatsan täyttää. Huomenta. Ihan ok oli nukkua tässä autossa. Vähän kova patja. Olisi pitänyt olla toinen tyyny vielä. Sen takia kun oli kova patja, niin sitten ei uppoa sinne niin paljon. Nukkuu 2 kertaa tää tyyny.
Ja vähän väliin heräsin, mutta kai tähän tottuu. Mutta aika jees maisemat tietysti herätä. No niin, yön jäljiltä niin sitten akkua on 82%. Eli se oli tullessa se 97. Ton verran siinä on sit mennyt. Mä laitoin joskus 10 aikaa varmaan niinku sitten päälle ton ilmastoinnin ja auton lukkoon ja niin poispäin. Semmos. No niin, aamupala on syöty. Ai niin, joku mainitsikin tuossa noin, että kun on eräjormailua, kun kaikki toimii sähköllä, mutta enpä mä nyt oo tullut tänne mitään eräjormailee. Tulin testaamaan, että miten toi sähköauto tai bussissa pystyy nukkuu ja miten kaikki hommat toimii, että voisiko ensi kesän lähteä vaikka pidemmälle reissulle. Hyvinhän se toimii. Mutta joo, aamupala on syöty. Nyt kohta pakkaamaan autoa ja sitten seuraava paikka. Tää kalat pomppii ihan huolella. Onko siinä joku ajoparvi? Tai hauki syö noita. Aika kivan näköistä. No niin, kohta sitten alas. Ylöspäin olikin jo vähän hapottavampaa. Siinä olikin sitten meikäläisen pieni irtiotto arjesta. Ja samalla tuli testattua sitten toi bussin nukkuma homma, mutta kiva kun katoit. Ei muuta kuin heippa!